transmission. Who are you? This is Dorkacasti. Dorkacast. Tervetuloa Live Dorkacastin pariin. Yeah. Täällä kolme dorkaa on jälleen höpöttämässä nostalgisesta tai muuten kiinnostavasta aiheesta, jotka myös toivottavasti kiinnostavat teitä. No niin, näin juuri. Joo. No niin, täällä taas sitten, mutta vähän tämmöistä eri lailla, että ollaan taas livenä. Livenä taas kerran, eihän sitä ole kun... No toinen kerta. Toinen kerta. Viimeksi vappuna tehtiin. Se oli vappukäästi. Joo, vappukäästi. Vappulive. Niin tuossa mentiin kesä, ettei ollut tämmöistä, niin tää oli oikein sopiva nyt aika. Joo. Mitäs teille kuuluu? Joona, mitä kuuluu? Ihan hyvä, että tossa, niin mitäs mä nyt on tehnyt? Laivalla vähän käytiin tossa ja Viking Reissillä. Ootteko käynyt? Ei olla käynyt, en ole käynyt eikä me ei olla käyty. Joo. Mä oon varmaan joskus käynyt, mutta ei näe mitään muistikuvaa koskaan viimeksi. Että joo, ihan. Varmaan joskus, kun on Tallinnassa. Se on Tukholman laiva. Ei no, jos joku paatti niistä. Niin, niin, niin eli siis... Se oli varmaan ihan se Viking Line, ettei ollut Viking Crazy, mutta no, niin, no joku siis paatti. No, mutta olen myös Tukholman risteilylläkin ollut. Että. No, mutta niin. niin. No niin, mä sekoitin taas. Niin, ei se mitään, se oli hieno laiva, ettei siinä. Oli ihan kiva. Ja tosiaan se on aika uusi, että Dano siis ei... Siis minä... Otetaan Pekalta pois. Sano mitä sä naureskelet? Mitä sä naureskelet? Näille kommenteille täällä vaan. Niin, teillä tulee nyt kommentteja. Livenä. Sano niin. Mitä sieltä tulee. No, kerro toki, mikä naurattaa. Joo, no en mä tiedä. Tai jotain hävyttömyyksiä joku täällä, että Pekalla on iso muna. Aha, no se varmasti tiesi. Niin, no siis siellä on nämä kokemusta. Niin, missä se on nähnyt sun muna? Missä olet nähnyt mukaan sen? Niin. Niin, näin. Oh, näin. Näin. Mitäs muuta? Oliko vaikea laittaa setuppi kuntoon? No niin, oli tässä vähän jotain ongelmia ollut tässä. Että... Oli joo, meillä on ollut ennenkin tässä ihan vaikka ei ole tehty tälleen livenä striimiin, mutta muutenkin podcastiin, niin aina on ollut ongelma se, että on brummia jostain syystä. Eli brummi on semmoista sähköistä surinaa, purinaa, bzzz, kuuluu aina jostain. Se on ollut vähän meillä ongelma tässä. Mutta nyt löysit tämän oikean. Niin, nyt setupin. Oikean. Joo, meillä on nyt vähän valoakin täällä päällä ja valo on tuolla eri sähköissä sitten kuin muut täällä. Ja on aikamoista säätöä. Voidaan kertoa vähän lisää tästä setupista vaikka myöhemmin. Selvä homma. Mitäs Pekalle kuuluu? Kiitos, ihan hyvää. On ollut siellä, mikä tämä on, rekrykoulutuksessa takissa ja tämmönen nyt mä heti maanantaina aloitan, mikä tää on, työssä oppimisen. Jaha, mihinkä oot menossa? Takolle. No, dodi. Onneksi ok. Kiitos. Sinne sitten katsoa, mitä hommailet sitten. Kyllä, mulla ei itse asiassa oikein mitään hajua, mitä mä joudun siellä tekemään tai pääsen tekemään. Että, mutta ihan mielenkiinnolla odotan, että sinne heti 7 töihin. Että. Dodi, aikainen herätys. Niin, kyllä, mutta se on, että mä ajattelin mennä bussilla, että mä en rupea autoa sinne ikään. Mutta joo, ihan mielenkiinnolla odotan, että mitä siellä. Kyllä, kyllä. Tsemppiä sinne. Kyllä, kyllä. Kiitos. Sitä sitten nyt seuraavana maanantaina. Eikö niin, just heti nyt maanantaina. No niin. Cool. Kyllä. Ja sekin hienoa on, että kun mä en tiedä kuinka kauan se kestää, mutta se on vähän semmoinen, miten se nyt sanoisi, kun ei ne oikein itsekään tiedä kuinka kauan. Se on vähän semmoinen vissi vähän projekti, ruuhka, homma, mutta näillä mennään. Juu. No täällä Sampe sanoi, että onko Servuudissa tapahtunut mitään tavallista poikkeavaa viime aikoin? Ei mitään tavallista poikkeavaa ole tapahtunut, että... Niin. Niin. Ei mitään, täällä on joku hervantarokki ilmeisesti nyt. Aha, nyt ihan tällä viikonloppuna vai? Niin mun mielestä eilen ja tänään. Okei. Okay. Siellä oli Mokomaa ja CMX olisiko ollut. Joo, kyllä mä oon päässyt jostain sen mainoksen. Niin. Joo, jotain tämmöistä. Missä päin täällä Atomirottaakin oli. En mä muista, onko se tuolla vapaa-aika hommassa. Joo, vapaa-aika
mikä tää on, Hervannan vapaa-aikakeskus. Niin, siellä se taitaa olla. Joo. Ei, täällä, ei täällä mitään, Hervannassa kaikki hyvin. Mitään erikoista on tapahtunut. Viime viikolla yksi koira haukku, mutta se oli tankki täyteen niistä voimista. Reinikainen. MP Overwatch. Overwatch. Mm. En ole pelannut. En ole minäkään. En ole minäkään. Ei MP:t. Kiitos. Ja sitten otetaan vielä lisää. Jimitsu23 sanoi, että milloin se kästi niistä Lotr-elokuvista? Never. Niin, täällä on meillä yksi dorka, joka ei oikein niistä välitä, niin sitten se on vähän sitten, että, ja ne on aika pitkiä elokuvia, että sitten niihin tarvitsisi sitten aika paljonkin niin, että käyttää aikaa. Jos tehdään, niin onko se jostain niistä kolmesta vai kaikki, että se on vähän... Eiköhän sitten niin, siinä vaiheessa kaikki niin pitäisi sitten katsoa, niin. Mutta voitaisiin nyt aloittaa vaikka sitä ensimmäistä elokuvasta ja näin, mutta Joona tosiaan on, ei ole niin kova tämmöinen fantasia-elokuvafani. Mitä sä Anton, sulle kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvää, kiitos, että ihan töissä ollaan ja nytten... Auto toimii. Joo, sanotaan nyt vaikka, että joo, niin ei sitten tarvitse puhua sen enempää. No niin, ei siitä sen ilumen sitten. Ei kyllä, että ei, mulle kuuluu oikein hyvää. Että... Pääsee paikasta A paikkaan B ja that's it. Mm. Kyllä. Joo, tuo ei oikein hyvää kuulu. Oikein. Siinä on hän. Mitäs me tänään puhutaan täällä? Joo, kuule. Ainakin tässä nyt oli semmoista puhetta, että voitaisiin mahdollisesti puhua tämmöisestä kuin Batman. No niin. Lepakkomies. Joo. Onko tuttu? Olen joskus kuullut. Hyvä. Onko joo? Mäkin olen joskus kuullut, joo. Joo. Batman on aika kova jätkä. Joo. Brad Pitt on, hän on se. Brad Pitt ei ole Batman. Ah, se ei ole Batman. Okei. Okay. Vaikka niin kuin moni luulee näin. Okei. Ei sitten. Voi harmi. Niille, jotka luulivat. Niin, mä luulin, että Brad Pitt on Batman. No ei. Ei sitten. Jälleen kerran hauskoja kummelijuttuja. Mutta mitäs, niin. Mitäs puhutaan Batmanista? Me katsottiin tuossa, että semmoinen 60-luvulta semmoinen Batman kuin nimeltään mielikuvituksellisesti Batman, jossa oli tämä Adam West. Onko se vaan Batman? Eikö se ole ihan vaan Batman? No niin. Vuodelta 66, ei, kyllä se taisi olla uudempi. En kanssa muista, ei sen niin väliä. Mutta kuitenkin tämä Adam West Batman katsottiin tuossa jokunen varmaan kuukausi sitten tai jotain. Mutta, ja ainoa pitkä elokuva, missä on Adam West ja tämä TV-sarjan pohjautuva elokuva. Kyllä, ja tämä kyseinen Batmania näytellyt Adam Westkin tässä nytten kuoli sitten. Ja täällä oli myös noissa Family Guyssa tämän pormestarin ääninäyttelijänä näin. Niin olikin, joo. Et sillä Mayor West. Niin kun, että ihan niin kuin nykyhetkessäkin silleen moni voi sieltä tunnistaa. Mä pienenä paljon kattelikin sitä. Jostain telkkarista oli nauhoittanut justiin jälleen kerran. Niin jos tuo muustakin leffasta ollaan puhuttu, niin nauhoittanut vaan videolle sitä ja kattelin monta kertaa sitä. Nyt oli pitkästä aikaa, kun katsottiin tämä, tai siis minäkin pääsin näkemään tämän elokuvan pitkästä aikaa, niin oli se aika semmoinen läppä, enempi läppä kuin muistin. Kyllä. Et ehkä ennen se, vielä kun oli pieni lapsi, niin silloin siinä nyt oli se semmoista jotain jännitystä ja tällä, että semmoinen niin kuin, niin kuin supersankarielokuva sillain, että oikein kiva. Jep. Onko Pekalla muistoja tästä 60-luvun Batmanista? Ei mitään muistikuvaa, että... Ai, oliko tämä nyt ensimmäinen kosketus niin kuin tähän 60-luvun Batmaniin? Joo, mutta siis ennen kuin me katsottiin tätä elokuvaa, mä kattelin Areenasta ne Batman, sen telkkarisarjan ne jaksoja. Sitäkin ensimmäistä kertaa ajattelin, että se nyt on jonkin asteen nostalginen klassikko, niin täytyy se nekin tai niitäkin nähdä, katsoa. En minä tiedä. Rakas yleisö, voi kertoa siellä, mikä on teidän lempari Batman-elokuva, mikä on teidän lempi Batman-näyttelijä. Kun niitäkin on muutama kuitenkin, jotka on näytellyt Batmania, ollut ääni näyttelemässä Batmania niin kuin videopeleissä ja sitten animaatiosarjoissa ja tälleen. Niin. No mikä on teidän lemppari? Onko se Adam West? Anto. Olisikohan se sitten se Adam West? Mahdollisesti niin kuin semmoinen
Että se nyt ensimmäisenä tulee mieleen tai tälleen, että et joo. Mutta sitten taas niin kun tässä 90-luvulla tullut tämä Batman-animaatiosarja, niin siinä oli tämä Kevin Conroy sen ääninäyttelijänä ja sitten se oli näissä Batman Arkham-sarjassa myös Batmanin ääninäyttelijänä, niin se on mun mielestä paras sitten. Mutta jos niinku puhutaan tämmöistä, niin kuin kukaan esittänyt, niin sitten Adam West, joo. Joo. Entäs Pekan mielestä, ootko sä kattonut niitä uudempia Batmaneita? Joo, mutta mä en muista, ketä siinä näyttelee. Että voidaan kanssa, tai voin kanssa sanoa, että se Adam Westin nyt, kun en mä nyt muista. Joo. Joo. Mä sanon sama, pakkohan siltä. Niin kai, mutta tosiaan näissä Burtonin leffoissa, mitä silloin 80-luvun lopulla tuli tämä Batman, niin siinä oli Michael Keaton ja sitten se oli vielä jatko-osassa. Ja ysärinä tuli tämä Batman Forever, siinä oli Val Kilmeri Batmanina ja sitten Batman ja Robin, niin siinä on George Clooney. Joo. Ah, okei. Okay. Batmanina, että näitäkin on aika paljon niin kuin tosiaan niin on näissä elokuvissa on näytellyt näitä eri näyttelijöitä Batmania. Ja sitten niissä niin uudemmissa on Batman puhutaan. Bailey, mikä joo. Christopher Gosen tuli. Joo, niitä tällä. On Batman. Tappoja näille. Joo. Tykkäättekö te niissä uusista Batmanista? Joo, se itsin Yön ritari, niin se on yksi mun lempielokuvia elokuvista. Mutta sanoisin, että se on sen Jokerin ansiota ehkä enemmän, Heath Ledgerin Jokeri, niin se on, sen takia se on niin mahtava ja niinku semmoinen, miten sitä nyt sanoisi, semmoinen vangitseva elokuva. Se on aina kun Heath Ledgerin Jokeri on ruudussa, niin sitä kyllä sitten heti on, että no niin, katsellaanpas taas vähän tarkemmin. Se on niin kova. Onko se sun lempi Jokeri? No siis kun mä oon niin kauhean Star Wars-fani ja mun mielestä Mark Hamillin Jokeri näissä tässä animaatiosarjassa taas ja sitten niissä Arkhamin pelisarjassa, niin se on myös Jokerina ääninäyttelee, niin se on kans tosi hyvä ja niin kuin pitää melkein sanoisin melkein, että se on lemppari. Niin, ja joo, niin se on kyllä mullakin. Joo, kyllä, kyllä. Ja sitten piti sanoa, että nyt tässä uusimmassa Batman v Superman, niin siinähän oli tämä Affleckin Penny niin, Batmanina. Niin aivan. En ole nähnyt kyseistä elokuvaa vielä. En ole minäkään. En minäkään. En minäkään. Tähän väliin Jope sanoo, että kikkeli. No mitä kiitos. Kiitos. Ja Jimitsu 23 sanoi, että mua ei hirveästi Batman eikä muutkaan superhero-elokuvat kiinnosta, paitsi Guardians of the Galaxy 2 oli ihan vitu hyvä. Mä annan nyt vaan ykkösen, mutta Juspalle terse takaisin. Terse perse. Näin. Minäkin olen nähnyt sen ykkösen. Mä en ole vielä sitä kakkosta. Mitä mieltä olit Guardians of the Galaxy 1? Kyllä se ihan hyvä oli. Vähän yritti mukaan Star Warsia, tai mä tiedän, ei nyt kauheasti matkia, mutta jotain ehkä semmoista. Mun mielestä kakkonen oli jopa parempi. Onko sä käynyt katsoa? Joo. Se voi olla, että se on parempi. Täytyy joskus katsoa, jos se tulee kannattaa joskus. Vaikka Blu-raylle tai DVDlle. Niin. Siinä on patista. Ei. Kaikille wrestling-faneille. Sen takia mun pitikin se ykkönen katsoa, niin että siinä nyt kuitenkin oli painia mukana. Painia. Niin. Ja se oli hyvä siinä. Joku kysyi, että pelottaako poikia hervanta? Kyllä, se vähän pelottaa. Ne ei pelota oikeastaan, että no, ei, vähän parempi on parempi sun nyt ollakaan, kun sä kuitenkin asut täällä. Että. Joo, Antoni vähän pelottaa. Kyllä mä vähän, tuossa, kun tulee tuohon Hervannan valtaväylälle, niin kyllä sitä sit siinä vaiheessa vähän rupeaa rattitärissä ja näin. Se saattaa olla mun autostakin kiinni, mutta. Joo. Entäs Pekka, pelottaako Hervanta? No ei, kun mä nyt tännekin asti pääsin, niin ei se nyt voi pelottaa. No niin. Sampe sanoi, että oma lemppari Batman on kyllä kans toi Yön ritari justiinsa Heath Ledgerin takia. Joo. Mun oma lemppari Batman-elokuva on se Burtonin ensimmäinen, onko se 89 vuodelta? Olisiko ollut vuosi. Aivan, samanikäisiä olette, voi Pekka. Joo, se on ehkä mun mielestä paras. Mä en ole niistä uudemmista nyt silleen kauheasti. On ne hyviä elokuvia silleen, mutta mä jotenkin häiritsee se. Se sitten
Sitten on totta kai se Heath Ledger hyvä siinä, mutta ne on vähän semmoisia geneerisiä action-elokuvia mun mielestä. Että niistä niinku lähtee semmoinen superhero-leffan fiilis pois mun mielestä. Niin, supersankarielokuvat, ne pitäisi olla vähän semmoisia jotenkin erikoisia ja jotenkin semmoisia. Joo, ja sitten kun noissa justiinsa, kuka sitä ohjaaja nyt olikaan niissä näissä kolmessa elokuvassa. No hän nyt kuitenkin karkasi nimi mielestä, mutta kuitenkin niin, niissä kauheasti selitetään ne kaikki, että kaikki niin kuin, mitenkä tämän nyt on Batman saanut ja niin kuin, kaikki niin kuin, selitetään kauhean tarkkaan ja kaikki on niin kuin, se niin kuin, on aika, siinä on niin kuin, mitään yliluonnollista. Niin kuin mikään, niin mitään siinä, kun yleensä kun Batmanissa on paljon niin kuin kaikkea ylipäätään supersankarielokuvissa ja sarjakuvissa ja näin supersankarimaailmassa, siinä ne on niin kuin tosi yliluonnollisia juttuja, mutta se on niin kuin tosi niin kuin, tässä maailmassa ne Batmanit sillä tavalla, että, niinpä. Että voi olla, että sekin sinua häiritsee ehkä. Ehkä joo, no joo, nyt kun sanoit ton, niin ehkä toikin joo, että niin, se on semmoista nykyaikaa. Tätä päivää. Miten sen sanoisi, että se niin sanottu supersankarien yliluonnollisuus ei ollut ehkä niin yliluonnollista kohkö. Niin, niin. En mä tiedä mitä. Niin, no, joo. Voitko myydä tuon Back to the Future autofigurin Ekellä, täällä kysytään. En mä sitä ihan Ekellä. Ihan melkein. Ei ihan lähellä. Ja Salami Tussu sanoo moro. Moro, tervetuloa mukaan joukkoon harmaaseen. En minä tiedä. Joo, mitäs nyt piti vielä sanoa? Lemppari Jokeri, juu. Niin, siitä puhuttiin, juu. Niin. Niin on, mutta Jack Nicholson on parempi niistä, tai parhain niistä niin kuin elokuvista. Niin, no sä tykkäät sitä elokuvastakin tosi paljon, niin sitten kyllä, kyllä. Joo, ja muutenkin mä tykkään siitä, kun se on niin jotenkin outo äijä. Ei Jack Nicholson. Ja mä haluan olla erilainen nuori, mä en halua olla semmoinen, kuka palvoo Heath Ledgeriin. Aha, okei, niin se ärsyttää toi. Joo, vähän ehkä. Okei. Okay. Että jos se ei olisi kuollut, niin olisiko se ollut sitten niin hyvä. No olisi se varmaan ollut hyvä, mutta sitten se nousi vielä niin kuin kaksi tukelää ylemmäs, kun se kuoli. Niin sitten, niin kuin. Siis kyllä, kyllä. Ja sitten varmasti siinäkin se, kun sai Oscarin sitten ja näin, että olisihan se ollut sitten aika... Postyymisti. Niin, että... Älä nyt sitä nuole. Onko se muuten se... Toi kun hyvä sitten joku kuuntelee tätä vaan, niin älä sitä sitten noin. Joo, anteeksi. Niina, audioversio. Se Jack Nicholson, onko se siinä elokuvassa, kun se hyppää sinne vihreeseen, tai Lima Sammio, mistä se muuttuu jokeriksi, onko se näyttelijä vai onko se... Se on juuri se. Se on Burtonin... Batman. Oot nähnyt joo, siis. Joo, oon mä nähnyt. Vissi joskus täällä vai koskaan ihan telkkarista tuli se. Joo, on se tullut. Niin, joo, no kuitenkin. Joo, se on kans muistelen taas näitä näyttelijöitä. Niin. Se on ihan hyvä jokeri. Kyllä, semmoinen oikein kiero. Joo, mulla on ihan hirveän pitkä aika, kun mä oon nähnyt sen, niin haluaisin nähdä sen uudestaan. Mä pienenä tykkäsin sitä ihan hirveästi, katoin sen moneen kertaan, mutta nyt on taas monta vuotta tässä ollut väliä, että en ole nähnyt niin. Olisi kiva ehkä mahdollisesti yhdessä katsoa. Mäbe. Gula. Joo, no jatko sitä NHL 18. NHL 18, onko se siis peli? Kyllä. Mäbe. Yleensä mä oon ostanut ne sillä, sen vaiheessa, kun ne on tullut vähän halvennukseen, niin sit mä oon ostanut silleen joskus tuossa marras-joulukuussa. Milloin se ne yleensä ilmestyy? Se on nyt taisi tulla ihan. Syyskuussa se yleensä tulee, että se on varmaan nyt tullut. Just. Olisiko tällä nyt, no en minkään. Sanokaa, sano Jimitsu, tuliko se tyyliin eilen? Varmaan. Kyllä mahdollista, kun kysyy tota nyt noin niin. Niinpä. Mutta mistä mä oon enemmän innossa, minkä mä likkasin sullekin, on kyllä. L.A. Noire remaster-versio. Hienoa. Itse asiassa siitä puhuttiin viime kerralla, kun nähtiin. Sä haluaisit remaster-version sitten L.A. Noiresta. Ja sitten se tuli sieltä. Joo, wow. Kyllä mä oon puhuttu sitä kästissäkin varmaan L.A. Noiresta joskus. Ehkä ne kuuntelee ja katsoo tätä suomenkielistä ja... No tehnyt ne siellä researchia. Ja... No niin. Jossain ikinä missään YouTubessa joku vai mainitsee sanat L.A. Noire tai jotain, niin sitten heti. Sitten on, no niin, we have to do it. Kyllä. Ja sitten
toinen peli, puhutaan peleistä ilmeisesti, niin se Life is Strange Before the Storm. Mm. Se on nyt tullut käsittääkseni. Eka jakso tuli joo. Joo, niin eka jakso joo. Niin täytyy sitäkin tuossa aloitella sitten. Niin, sitä vaan kauhean hyvää sä puhuttu, että se ei olisi niin hyvä ollut. Mä en ole kattonut mitään siitä arvostelua. Että. Joo, all right. Että se, kun se tosiaan se Life is Strange, niin se oli niin semmoinen sleeper-hitti, että se ihan niin kuin, että se nousi kuin tyhjästä ja siitä tuli sitten semmoinen hitti. Niin, se oli niin halvalla tehty ja ilmeisesti. Eikö se ollut indie-peli? Kyllä se vissi joku, onko se jotain ranskalainen peli vai mikä se oli? Taisi olla, joo. Sitten, että sieltä sitten tuli tämmöinen ja sitten se joo. Telltalein reviirille. Mm. Mutta ei mulla silleen odotukset ole nyt ihan niinku hirveän korkealla siinä, mutta kuitenkin silleen vähän, että tekisi mieli pelata sitä kuitenkin, että katsoa vähän, että minkälainen se on. Mm. Joo, no mulla itsellä nyt en hirveästi noin jäänyt, kun piti aloittaa toi Walking Dead, se on kolmosen pelaaminen, mutta kun mä halusin pelata ne ykkös- ja kakkoskauden uudestaan, koska mä en ostanut sitä sitten Xbox 360:lle, niin sitten mä ostin sen PC:lle sen Season 3, niin sitten mä halusin, että ne menee sitten silleen minun, mitenkö minä olen pelannut sen. Niin. Niin. Että, mutta joo, EC-peleistä nyt sitten. Älä nyt täällä just puhutaan vielä lisää. Aha. NHL18 tulee viikon päästä torstaina. Noniin. Selvä. Tiedät, missä olet sitten, Joona. Joo. Pelikaupan ovella siinä. Joo. Mutta sitä voisi sitä LA-noireja kyllä pelata sitten. Mm. Ehdottomasti kyllä se pitää hankkia sitten ja supporttaa. Mm, niin on. Se olisi vielä jopa 4K:na PS4 Prolla. En tiedä, niin. Onko Xbox Oneilla. Sen tulee myös Xbox Oneille. Ai! Joo. Xbox Oneille ja oli taisi olla Switchillekin. Eli se heitetään kaikille. Kyllä se jo taisi. Vittu, miten se nyt oli? Oliko älä ainoa pleikkarilla, kun mulla se oli 360. Se oli mulla 360. Eikö olihan se niin olikin. Mm. Mä muistin, että se oli joku pleikkari oma eksklusiivi. Heavy Rain oli. Heavy Rain, joo, niinpä se oli. No niin, ei siinä sitten mitään. Mm. Mutta joo. Switchille. Switchille. Aika jännä. Muistaakseni joo, taisi olla. Tulee. Nintendo. Juu, Nintendolle. Nintendo! Nintendo! Ja 4K:na, jos olisi 4K-telkkari. Niin tai Pro. Onko sulla pleikkari Pro? Ei. Kuha on 4K. Niin. Mm. Kuha on 4K. Kuha on nurmikko vihreä. Joo. Raipe naamapunaseksi. Joo, mä editoin tuossa yksi päivä jotain ja sitten Pekka tulee ihan esimiehenä siihen mun taakse ja laita nurmikko vihreäksi ja raipe naamapunaseksi. Joo, kun Joona oli tekemässä töitä täällä ja sitten me oli kans taas joku podcast ja mä tulin silloin vähän niin kuin ajoissa niin kuin aina. Niin, ja sitten Joona oli tekemässä töitä sinä ja sitten joo, ne vaan näytti, että tuossa on tämmöistä värimäärittelyä, sitten mä vaan, joo, laitan nurmikko vihreäksi ja raipen naama punaiseksi. Niin, siinä oli raipe. Niin, kun se oli raipe. Niin, mikä se Nokian golf-turnaus on, mikä. Niin on. Taas näitä letkautuksia. Ei kun perjantaina sanoo, Jimitsu tulee NHL. No niin, se ne tulee perjantaina, joo. Jos on ennakkotilannut, niin saattaa tulla torstaina varmaan. Nyt sulla se tulee torstaina siis. No, jatkuuko nahkamunan tarina joskus? Oho, eli siis painipelejä vai? Ehkä. Ehkä. Mahdollisesti. Ehkä. Who knows? Mm. Tuleeko joskus Kangasala rap, kysyy Salamitussu. Paljastetaan täällä, että tulee. Ei siitä sen enempää. Dorges Kuukkeli sanoo, näytä kikkeli. Kuka? Kuka? Nyt niin. Jäi epäselväksi. Mm-hmm. Joo. Joo. No niin, mutta Batman. Palatakseni aiheeseen. Niin, tykkäsitte tästä tosiaan, kun aloitettiin tämä keskustelu siitä Batmanista, mikä nyt katsottiin, niin tykkäsitte. Joo, se oli oikein semmoinen oikein huikea. Hashtag. Vähän sillä lailla, niin se varmaan on tarkoitu. Älä nyt huutele. Päälle huutelen. Niin mitä, niin, mun piti sanoa jotain, mutta meni. Niin, että siis, se on oikein huikea hashtag. Niin, mutta siis kun se on vähän niin kuin sillä lailla, että varmaan vähän niin kuin siihen elokuvan tarkoitus vittu. Tarkoitettu vähän niin kuin läpällä tai sillä lailla kieliposkessa tehty se elokuva muutenkin, niin se oli niin kuin sillä lailla ihan hauska katsoa, kun ne
Niin. Niin kyllä, se kyllä. 60-luvun Batman. 60-luvun Batman. Mm. Kai ne oli joo, vähän ohjaaja vähän muuten tarkoituksella vähän tehnyt sillä kiiriposkella. Mm. Eikö se nyt ole? Niin. Onhan se. On vähän. Et se on siis aika paljon lapsille, mutta se on myös vähän huumorilla aikuisille. Ne voi sitten myös sinne samalla katsella sitä ja sitten nauraa sitä niille kaikille hölmöille jutuille, kun esimerkiksi ne sarjassa on no, lähtemässä sitten kauhealla kiireellä Batmobiilla, niin sitten Batman on painamassa kaasua, mutta sitten huomaa, että Robinilla on, ei ole turvavyötä, niin sitten hei, pitää aina muistaa turvallisuus. Ja sitten, niin oh gosh, Batman! Ja sitten niin, turvavyöt oh gosh, kiinni, you are right! Ja sitten se lähdetään. Aina, niin. Niin on, niin on. Siis, miten me naurettiin holy siinä? Miten me naurettiin siinä, kun oli siinä merellä? Siinä niin joo, kun se ja perkele ja hai, vai mikä tulee. Niin se otti jalasta kiinni. Niin. Se oli niin jotenkin hyvä niin se efektä. Niin on, kumi hai siinä jalassa kiinni. Niin on, se oli niin hauska. Ja sitten haetaan tota ihmeen. Se hakkaa sitä hain torjuntaa suihketta. Niin joo. Totta kai aina. Aina jotain suihketta. Tällä kertaa ei löytynyt vyöstä. Ei ollut. Ei ollut. Joo, niin. Eikö se ollut Simpsoneissakin se joku anti-carousel spray tai joku niin kuin anti-karuselli spray. Joo. Laittoi johonkin karuselliin se joku lapsen pyörii jotain. En mä muista, mitä siinä tapahtui. Kyllä, kyllä. Silloin oli aina joku anti-karuselli spray siellä. Niin. Mitä sulla ei ole tuossa Krusty the Clownsella? Niin, niinpä. Mutta niin siis. Justice. Sitä ei löydy sieltä tai jotain. Mikä se on? Injustice varmaan. Injustice, niin. Epäoikeutta. Niin, epäoikeutta. Onko se sana? For the criminals like you. En mä tiedä. Ei, se on niin mahtava. Sitten se, kun ne vetää sen niin tosissaan siinä, mutta sitten se on niin läppää, niin se tähän siinä onkin hauskaa. Camp huumorin klassikko. Mm. Kyllä. Sitten se on kanssa jotenkin niin, ainakin itse nauraan, se kun sillä on se pommi siinä kädessä, se menee. Niin, pitkä se kohtaus on, siinä, kun se menee sen kanssa, se, että sitä ei perkele, vie jonnekin, ei en mä tonne sitä voi viedä. Kyllä, se on kyllä ihan legendaarinen. Niin se on niin jotenkin niin kieliposkeessa vedetty. Se on joo, kyllä. Se on niin hyvä siinä. Aina tulee niitä nunnia sieltä ja milloin niin joo, äiti tulee, niin ankkoja ja ankkaperhe. Tulee ihan toi, mikä se on, mies ja alaston ase. Joo, siis se on ihan just semmoinen kohtaus. Semmoinen, että kai ne on vähän lain ottanut siitä sitten, että siis joo, se on ihan huumorikohtaus, että se ei näe mitään silleen, että siinä vaiheessa että jollekin näyttäisi niinku sen kohtauksen, niin eihän sitä niinku mitenkään voisi ajatella, että se olisi niinku mitenkään tosissaan tehty semmoinen niinku Batman-juttu. Niin. Aivan mahtava. On filmatisointi. Joo. Mutta hei, miten siirrytään nyt leffasta eteenpäin, vai halutaanko me jotain tähtiä sille antaa arvosanaa? Niin joo. Pekka Peukalot nyt vaikka Peukalot. Tähän. Pekka Peukalot, nehän pitää antaa. Pekka Peukalot, mitähän mä nyt antaisin tälle? Batman, 60-luvun Batman. Mitähän mä nyt oikein täytyy miettiä, kun se on semmoinen vanha kunnon klassikko elokuva. No joo, mutta se on silleen, niin, että miten sä itse nautit siitä? No joo. No. Miten viihdyit? Kyllä se nyt kattoi. Aha. Vaikka niin. Et anna nyt kahta peukaloa. No en mä nyt ihan kahta peukaloa. Kyllä mä nyt varmaan ehkä yksi ja puoli. Että. Tämä on aina, joka niin, hemmetin kerta yksi ja puoli. Onko se ollut aina yksi ja puoli? Täytyy no, pitää ottaa nauhalta. Joo. Tämä on ihan demo vaan, mutta siis niin. Yksi ja puoli. No se on ehkä se yksi tähti siitä, että se on semmoinen ihan siis tuommoinen kieliposkella hauska. Ja sitten taas se, kun se on semmoinen vanha tämmöinen melkein ennalta arvattavissa nämä tämmöiset, miten se nyt juoni menee, mutta se ei ole semmoinen niin kuin nämä liian kliseinen. Niin se on vähän semmoinen kliseinen, että se melkein, että se, kyllä se nyt voi katsoa sillä lailla, että se toi on aina, kyllä se nyt katsoo. Kyllä se nyt katsoo, niin. Pekka Kari. 2017. Kyllä se nyt katsoo. Mutta silti silleen, että se oli 3.54 periaatteessa. Niin, no se on, niin kuin jos, jos tähdillä, niin sitten se on se 3 tähteä ehkä. Ja Peukalalla 1.5. Niin. Joo. Mitä jos ei saa puolikkaita antaa? No sitten se on se yksi tähti. Ei kun yksi peukku. Tarkoitan. Pekka Peukalo. Niin. Okay. Yksi Pekka Peukalo. Siis niinku kokon tämmönen pitkä. No niin, pitkä. Sieltä se nyt tuli kikkeli sieltä. No niin, pitkä peukalo vielä.
Ei ole sellainen lyhyt vaan. Niin, ei ole se littipeukku. Nämä on vaikeat. Joo. Ei kun niin, littipeukku, sehän on siis puolikas peukalo. Joo. Sitten kun on näin, niin no. Ei minä tiedä! Ei ota tästä nyt selvää. Niin. Joo. Kyllä tässä joku sitten vielä ottaa selvää. Mm. Tämä on niin kuin ne Konanin videopeliarvostelut. Mitä siellä? No miten Anton antaa tähtiä? 4. Kiitos. Mä tykkäsin kyllä tosi paljon ja näin, mutta ei se kuitenkaan mikään semmoinen, että tämä on suurta taidetta niin. ja tälleen, vaan että se on oikein viihdyttävää, katseltavaa ja on hauska ja näin, että kyllä ehdottomasti kannattaa katsoa ainakin se yhden kerran, että jos ei jaksa näitä kaikkia TV-sarjan jaksoja katsoa, kun mä oon itse hankkinut ne, sen Blu-ray, missä on ne kaikki kausien jaksot ja näin. Oletko kattonut ne kaikki? En ole kattonut vielä kaikkia, että olisiko mä jossain nyt toisessa kaudessa vai missä. Monta niitä on? Paljon. En nyt muista, mutta on niitä paljon. 3 kautta ja... Kysy vaan kuinka paljon? Niin. No kuinka niin, paljon? Siis paljon. Niin. Niitä vanhoja. Niin. Niin. Tämä elokuva tehtiin niin kuin sen toisen kauden jälkeen tai jotain muistaakseni. Joo. Niin. Mä annan 3 tähteä. Hänkin antaa 3 tähteä. Te olitte vähän just silleen, että kyllä se nyt katsoi ja niin kuin, että viihdytte, mutta antaa. Mä 3. Mäkin 3. Anni. Selvä. Puli sanoi, että lohla matkiks et speaksi. Kuka matkii et speaksi? Me... Tuo oli varmaan vitsi. Hei, me aloitettiin ekana. Me oltiin ekana. Mitä kai sitten tuli vasta Ronipakit ja muut. Me aloitettiin jo keväällä. Mut 2 kuukautta aikaisemmin. Vittu, me keksittiin tämä podcast. Joo, nimenomaan. Eka podcasti maailmassa. Joo, ei. Tätä eka podcast, niin kuin Suomi tuu. No, niin, tuolla oli vähän aikamoista keskustelua, että kuka teki tänne ekana, mutta sillä ei ole mitään väliä. Ei, siis podcasteja on tehty vaikka kuinka kauan. Että nyt tässä parin vuoden sisään on alkanut nousemaan pirusti, että kaikki tekee podcastia jostain ja moni kuuntelee podcasteja, paitsi Pekka. Joo. Onkohan ne oikeasti niin kuin nousussa? Niin kuin oikeasti, jos katsoisi tilastoja, niin onko podcastit nousussa? No jos minäkin kerta olen niitä katsellut, niin sitten joo. Niin. Niin, joskus se vaan lähtee varmaan nousuun sitten, kun tuntuu, että niitä on ollut niin kauan kuitenkin. Joo, no, jotain tämmöisiä just radio-ohjelmia tai näitä tämmöisiä on tehty, keskusteluohjelmia. Niin, se on jännä. Joo. Mutta kiitos Airspeaksille, että mainosti vähän meitä siellä sen ensimmäisessä jaksossa. Kiitos, erittäin paljon. Kaikki mainos otetaan. Yes. Tämähän on meidän muuten 10. kästi, ei tarvittu mainita sitä vielä. Ei, mutta nyt mainittiin. Ten. No niin. Niin, mitäs? Pitikö mennä siirtyä aiheesta kukkaruukkuun? Niin, no. Oletteko esimerkiksi lukenut niitä sarjakuvia? Kun Pekka on ainakin sarjakuvia lukenut, mutta onko sinä niin kuin lepakkomiehestä lukenut tarinoita? Lepakkomies. En ole. En ole lukenut siis Batmanista, eli lepakkomiestä sarjakuvia, kun en ole. Ikinä saanut käsiini mitään semmoista lehteä tai albumia, mitä se. Mä oon vaan lukenut Asterixia ja Lucky Lukea. Kun mä oon enemmän tinttiä, jos on, tykkään siitä. Tintin kuvia. Mutta olisi se ihan kiva, jos saada joku vanha semmoinen nimenomaan vanha. Batman-lehdistä. Kyllä. Itsekään en ole lukenut yhtäkään varmaan, mahdollisesti ehkä. Mä oon joskus vähän jotain ainakin selaillut, varmaan jossain kirjastossa tai jotain. On ne tosi hienoja, siis ei siinä mitään. Aika monet muutkin. Joo, siis joku, mikä tää nyt oli, onko se nyt 80-luvulla tai joskus? Aika lailla niin kuin vissiin tää vähän sama tarina, mikä nyt tuossa Batman v Superman-leffassa, niin kun Batman on silleen, Bruce Wayne on siinä vähän vanhempia sitten ja näin. Ja sitten voisiko sitten siinä jossain vaiheessa tarinaa, just se menee teräsmiestäkin vastaan ja tämmöistä. Ja sitten se on vähän sitten, mä en tiedä, onko se ensimmäinen sarjakuva, missä Batman on just silleen vähän semmoinen tumman puhuva ja tälleen. Että se on niin kuin siis se synkempi ja silleen, että se on vähän niin kuin samalla, niin miten se nyt nykyään tunnetaan esimerkiksi näissä, no,
Burtonin leffoissa ja sitten Balein leffoissa, missä se nyt on Batmanina, sitten nämä uusi trilogia, missä se on semmoinen I'm Batman ja näin. Niin. Kun nehän on tosi värikkäitä ne ensimmäiset Batmanit. Niin no. Mutta olisi kiva myös kyllä lukea niitä. Muistan selailleen just semmoista synkkää. Niin. 90-luvulla joskus. Olisiko silloin pienenä nuorena? 84 years ago. Semmoista, ne on aika hienoja kyllä. Hienosti piirretty. Mutta Suomessa, mä tiedän, Suomessa ollaan semmoisia Asterix ja Obelix -kansaa ja Akuankkaahan vissiin luetaan, luetaanko sitä jopa peräti ehkä tyyliin maailmassa eniten tai jotain, niin kuin väkilukuun nähden niin. Skandinaaviassa niin, ja Suomessa varmasti tosi paljon. Kalle onko? Kalle onko? Kalle. Posvinsko. Ja Tinttiä ja joo, laki lukee. Lukevat lapset lukevat lakia paremmin kuin lakia lukevat lapset. Miten se nyt menikään jossain? Tämä oli joku juttu. Se oli jossain, missä se nyt oli nämä Mutapainen ystävät tai Voi hitsi. No, mulla on melkein kaikki ne Tintin albumikin kotona, että siksi mä niinku tykkään. Jos joku asia on niin. Tintin, kuuluuko se sanoa esim. Tintin auto vai Tintin auto? Miten mä saan lukea? Tintinin auto. Niin, aivan. Tämmöstä. Tintin! Tintinin. Niin se on belgialainen se sarjakuva, kun ne lausuu Tantan. All right. Tantan. Niin. Eikö se ole englanniksi Tintin? Joo, Tintin. Joo. Mutta Tintinin. Eikö se periaatteessa niin, ole oikeasti Tintinin? Niin, Tintini, jos haluaisi niin englanniksi, mutta se on vaan... Mutta se on suomeksi Tintti. Tintti, niin. Niin on se sitten Tintin. Tintin. Niin. Pimppi. Mhm. Joo. Kikli. Tähän väliin. Niin, kyllä. Penis. Joo, Batman. Batman. Batman on. Batman! Onko Batman teidän lempi supersankari? Minun on ainakin. Mitäs Pekka? Mä oikein tiedän. Kukas on? Pakkomies. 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 Joo, Jonnet ei muista. Jonnet ei muista. Ja toi Mustanaami on mun mielestä aika hyvä kanssa. Nasta muun. No niin, sieltä se tuli. Ai jumala. No en mä oikeasti sano samaa. Mä sanon sitten, että Spider-Man. Mm-hmm. Niin ja muuten joo, kans. No niin, se on mun mielestä siistein. Mä kans tikkasin ihan pienenä tuosta Spider-Manista ja mulla oli oikein se lelufiguuri semmonen kans. Joo. Ja sitten se piirrossarjaa kattelin kans telkkarista pienestä. Joo. Siinä oli mahtava tunneri. Joo. Eli oikeastaan Spider-Man ja sitten Mustanaamio ja sitten... Kaikki vähän niin kuin siis sitten... Lemppari saattaa mennä. You know! Kyllä minä tiedän. Niin, ja yleensä voi kertoa omia supersankarilemppareita. Ja me kommentoidaan niitä ja sanotaan, että ei, se on ihan paska. Mun mielestä se, että mun lemppari supersankarileffat on just ne Spider-Man 1-2-3. Okei. Sam Raimin. Joo, kyllä. Tope, Maguire. Joo. Ne tuli tuossa tosiaan 2000-luvun alussa. Joo. Oltiin vielä nuoria ja Jäkeviä. Jäkälä. Niin. Mikä se on sun lempi supersankarielokuva? Mun lempi supersankarielokuva. Olisiko se nyt sitten se Yön ritari sitten mahdollisesti? Joo. Että siitä tykkään niitä. Mutta tosiaan nyt siitä on pitkä aika, kun mä oon nähnyt sen Burtonin Batmanin. Mutta mä tykkään myös tosi paljon siitä... Batman Returnsista, eli sen Burtonin toinen Batman-leffa, jossa on Danny DeVito pingviinina ja sitten Michelle Pfeiffer Catwomanina ja näin. Niin. Se on, mä tykkään siitä, siinä on se mukava se tarina tosiaan sen pingviini siinä. Kerro vaan Pekka. Tähän väliin semmoinen ihan tämmöinen random kysymys, että Mikä niin kuin Batmanin pahis on niin kuin eniten esiintynyt elokuvissa, että mikä niistä, että varmaan se vissiin jokeri ehkä. Mahdollisesti joo, sitä niin kuin pidetään Batmanin arkkivihollisena, niin kuin, että se on hänen Lex Luthorin, niin kuin Lex Luthor on Supermanille se pääpahis ja tälleen. Ja näin. Roope Ankalle on... Toi, mikä kultaintopi. Just se, että se on niin kuin... Tai millä makia, en minä tiedä. Niin. Hei, Ankronikka muuten alkoi uudestaan. Niin, alkoi.
En ole muuten, en ole mistä ei se... Ei ole minäkin. Ei ole minäkin, niin. Katoitko sä? Ei voinut katsoa, niin. Koska yritettiin mennä sinne, kun se YouTubessa julkaistiin se eka jakso ainakin, niin se ei näkynyt meillä, koska Suomessa teille, ei näy teidän niin. Maassa. Mm. Niin, kyllä se ei ole vielä niinku, niin, Suomessa vielä tullut suomeksi. Ei ole tullut, ei. VPN tulille vaan, niin ehkä se sitten jostain voi katsoa. Mutta niin tosiaan, että kun toi, kun nyt mulla, meillä molemmilla Joonan kanssa nyt on pitkä aika, kun me nähty niitä Burtonin leffoja, niin jos hyvä nähdä ne nyt, niin sitten voisi puhua niistä sitten ehkä tarkemmin sitten sieltä enemmän. Mutta ootteko nähnyt sitten taas näitä 90-luvun Batmaneita? Ei mulla niin pitkä aika kuin mä. Niin pitkä. Mä en nähdy kyllä. Schumacherin näistä Batmaneista. Schumacherin? Joo, tämä Batman Forever ja Batman ja Mikael Robin. Schumacher. Niin, mitä ja Rafael, vai onko se Ralph Schumacher? Ralph. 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 Mikä? Kengän tekijä. Mikä? Tää. Siis, Michael Schumacher. Niin, Mihail, niin. Vai miten se lausutaan? Se Mihail Schumacherin Joel Schumacher. Keke. Keke. Joo. Tobi. Tobi. Mutta siis noniin. Toi, mikä Mihail oli, Schumacher oli myös tuossa, mikä Asterix ja Obelix, olympialaisissa elokuvassa. King. Ai, oli vai? Oli, miksi? Se oli. En mä tiedä, se oli siinä niin kuin, oli se pirun, se, mikä, millä ne ajaa niillä hevosilla, tai se just. Vaunu ajo kisa, niin se oli siinä, oli niin kuin, siinä esitti jotain itteänsä. Niin, että se oli siellä niin kuin semmoinen kisaajana. Joo. No niin, joo. Mestari siellä mestarina. No niin. Mutta siinä elokuvassa oli muutenkin, siinä oli niinku tämä jotain, se jalkapalloilija tämä, mä tiedän muistaako Jonne, Zidane. Zidane. Joku Zidane, mä en muista miten se. Zidane. Joo. Niin. Joo, Zidane Zintonic. Se nyt ainakin, ja sitten oli vissi jotain. Ronaldo. Ronaldo. Sama Ronaldo, mutta. Ja joku koripalloilija kanssa, mutta en ne. Muista, mutta ei ollut Michael Jordan. Oli maali muu. Ei olisi huono. Joku muu. Mutta niitä oli jotain näitä urheilijoita just nimenomaan siinä kuussa. Selittää vaan vältä. Kommentoi kummelia tänne väliin aina. Niin aina, juu. Niin aina. Tää on hei live täällä. Voi tapahtua ihan mitä vaan. Ei no, kyllä. Joo. Joo. Mutta taas palataksemme aiheeseen johkiin. Mikä oli mikä? Niin, oletteko nähnyt? Minkä? Sitä, mitä mä kysyin? En mä muista. Nämä, oliko hänen nimensä nyt Joel Schumacher, niin hänen nämä elokuvat, jossa on tämä ihmeen, Foreverissa on arvuuttajana Jim Carrey ja sitten Two-Face oli tämä Tommy Lee Jones. Se on ihan sika hyvä kanssa. Sä tykkäät siitä? Joo, Jim Carrey on hyvä siinä arvuuttajana. Se on liian jokeri mun mielestä siinä. Niin, no se on vähän semmoinen joo, mutta se on mun mielestä. Naaman vääntö. Niillä on kaikki semmoinen paikka mun sydämessä niilläkin leffoilla. Niin, no on lapsuuden elokuvia semmoisia. Niin. Kanssa näin Space Jaminkin sitten pitäis, pienenä. Joo, totta kai. Pitäis sekin katsoa muuta. Niin. Joo. Se on ihan se on kyllä se nyt ihan, kyllä se nyt katto. On no. Ja Pekka katsoi sen eilen. Ei, kyllä mä oon sen kattonut monta kertaa lapsena. Kyllä se oli silloin ihan hyvä silloin lapsena, kun se oli. Nykyään no, kyllä sen nyt kattoo. Aivan, no. Niin vähän sama kuin tuon Batmanin kanssa vai? Niin, tuon sen 60-luvun Batmanin, niin. Mutta pienenä sitten katteli sitä Space Jamia. Elias the Gamer sanoo, MP Nummela. Nummela. Nummela siis. Paikka. Paikka vai biisi? Paikka vai biisi, niin. Niin, Anssikella on biisi vai paikka vai? Paikka. Vai molemmat? Siellä Helsingin lähellä siellä jossain Landella. Ei minä tiedä, kun en ole käynyt tai. Niin. Niin. Siinä se tuli. Sieltä se tuli. Torkakästi virallinen mielipide. En minä tiedä. Niin. Minä tiedä. Biisinä se nyt menee. Nyt. Biisinä menee, mutta muuten niin. Ei. Ja mitä? Tykkäät Nummela-biisistä? No en mä nyt sanoisi ihan niinku tykkää niinku oikein. MP Anssi Kela. Kyllä se nyt kitaristina menee. Entäs laulajana? Biisin tekijänä. No, niin no. Myönnä. No joo, kyllä se nyt osaa hommansa ja näin. Elikkä et pidä. No ei ole niinku sillain kausti.
kuunnellut enkä tämmöinen niin oikein niin kuin Kyllä sitä nyt kuuntelee. Mä en nyt oikein kuuntelemalla kuunnellut sillä niin kuin fanipohjalla, fanituspohjalla. Jos nyt pitää sanoa se oma mielipide, niin... Jos nyt, mun on pakko sanoa. on se nyt ihan hyvä, että kyllä se nyt tekee ihan hyviä biisejä. Mutta se silloin, kun mä etin netistä jotain biittejä, ja sitten siellä oli, mä pistin teille sen jonkun, siellä oli ihan samanlainen kuin se Anssi Kelan se joku biisi. Ai. Mikäs se olikaan? Tämä 7-2 vai sitten se... En mä muista enää. Levoton tyttö. Vai jotain näitä, en mä tiedä. Joku biisi se oli kuitenkin, niin se oli... Joku muu oli siis tehnyt semmoisen biisin ja... Ei siis varmastikaan ollut kuullut Anssi Kelan biisiä, mutta oli vaan ihan samanlainen kuin Anssi Kelan biisi oli. Hauska. Kyllä, kyllä. Ja toi on siis no niin mahdotonta, kun tekee biisiä, niin sitten, että jos sitä rupeaa hirveästi miettimään, että kyllä päästään nyt... No okei, jos nyt ihan kuulostaa samalta, niin totta kai sitten voi vähän niin kuin miettiä, että kannattaako tätä tehdä, mutta... Tämä kaikki on jo tehty. Niin on. Musiikissakin, niin. Ei sitä ole enää niin kuin mitään semmoista, mikä kuulostaisi niin kuin esimerkiksi mun... Omaperäiseltä. Niin, ja mun korvaa niin kuin hyvältä. Että jos joku riffi kuulostaa hyvältä, niin sitten se pidetään sitten. Ei ole mitään, mikä kuulostaisi mun korvaa hyvältä. Ei ole mikään, mikä kuulostaisi hyvältä. Niin, no se on sillä on hyvä lähteä niin kuin tekemään jotain. Niin, no. Se on hyvä, silloin on tavoitteet korkealla. Joo, kyllä. Oletteko nähneet uutta POTC-ta? Mikä se on? Onko se Pirates of the Caribbean? Varmaan. Mua ärsyttää, ei millään pahalla, mutta mua ärsyttää nuo lyhenteet. Aina silleen, ootko nähnyt sitä uutta GGZ, VLÖZ, silleen. Sitten aina kysyä, mikä se on, niin sitten pitää kuitenkin sanoa aina se. Sitten menee niin lyhyempi aika, kun sä vaan sanot sen, että ootko nähnyt sitä uutta Pirates of the Caribbean? Saatana. Okei, se on lyhyempi kirjoittaa, mutta ihan sama. Se on eri juttu, jos ollaan vaikka niin kuin esimerkiksi, no nyt vaikka tässä tapauksessa Pirates of the Caribbean foorumilla tai jossain höpöttämässä, niin sitten siellä niin kuin kirjoittaa tämä nyt. Fanit keskenään. Tämä Pirates of the Caribbean, siitä se lyhenne kakkonen, niin sitten se on nopeita sitten siihen kirjoittaa, niin totta kai näin. Mutta, joo. Mutta siis tosiaan, en ole nähnyt uusinta ja... En mä ottanut sitä, oliko se nyt viides, joka nyt tuli? Taitaa olla jo. Joo, se, mä oon nähnyt sen, nyt se neljännen, missä oli se, tämä, kukahan sitä esitti, sitä kapteeni Mustapartaa, niin se joku kans, joku kova Hollywood-tähti, en mä muista mikä se. Okei. Okay. Se oli, kyllä se ihan hyvä oli mun mielestä. Siinä niin kuin enemmän sitä Jack Sparrow niin kuin on niin kuin siinä paljon, niin. Keskiössä. Niin. Niin siis minä itse en ole nähnyt ja neljättäkään en ole nähnyt. Kolme ensimmäistä elokuvaa on kattonut monesti, mutta neljättä ja viidettä en. Voisi joskus nähdä jos jostain. Jotenkin mulla on semmoinen, että siinäkin on tosi paljon sitä Jack Sparrowta ja mun mielestä se on ehkä paras niistä. Ai, no joo. Kun siinä on semmoinen vähän simppelimpi se tarina. Semmoinen. Joo. I'm a simple man. Täällä on elokuvia nyt, mitä sä olet tuonut tänne. Siellä on elokuvia, mitä mä oon tuonut tänne, joista minä olin erittäin itsekäs ja otin semmoisia elokuvia, mitä minä itse haluaisin nähdä. Mutta sitten myös semmoisia, joista tekin saattaisit ehkä jopa tykätä. John Wick. John Wick. Täällä on näitä arvosteluita. Timantin kovaa toimintaa alusta loppuun. Ilta-Sanomat. Sitten täällä on... Yksi ja puoli. Pekka Peukaloa. Lähdenyt kattoo. Joo. Tämmönen täällä näin. Sitten Whiplash. Olemme puhuneet tästä tässä Dorkcastissa. Kyllä. Joo. Ja Joona on sanonut, että haluaisi nähdä ton. Ja joo. Veikkaan, että Pekkakin tuosta tykkäisi, kun tuo on tuommoinen musiikkipainotteinen elokuva. Niin. Kula. Ja sitten The Wrestleri. Painia. Tämä oli sun top 10 listassa. Se taisi olla jo siellä mukana. Joo. Kyllä. Semmoiset elokuvat. Mites toi wrestlingi muuten on tuossa viime aikoina pyörinyt mielessä? Kyllähän siellä oli SummerSlam oli tuossa viime kuussa ja oliko on siellä mitään ihmeellisempää nyt tapahtunut? Eipä kai. Yksi tuolla pienemmässä paini promootiossa, niin kävi semmoinen, että en tiedä oliko se kuinka tahallinen, mutta kuitenkin siinä kävi niin, että
oli ottanut tuohon, mikä se nyt on, luovutusliikkeeseen, sanotaanko nyt näin, niin sitten se oli repinyt sitten se kaksi naispainijaa, niin oli repinyt, se oli toinen sitten repinyt sieltä käden sijoiltaan sitten. Aijaa. Että aika hurjaa juttua sielläkin, että en tiedä, oliko siinä tullut siinä sitten jotain erimielisyyttä sitten vai mitä, mikä siinä oli sitten, mutta tuommoista nyt ei ikimaailmassa pitäisi tapahtua, koska siinä kuitenkin annetaan oma keho niin kuin toisen, niin kuin siellä nyt nostetaan ilmaa ja lyödään tuohon ihmeen kanveesiin ja näin, ja sitten, tai sitten jos on jostain tuommoisessa luovutusliikkeessä, mikä niin kuin jotkut on ihan niin kuin oikeita, miten esimerkiksi jossain UFC:ssä käytetään jotain tämmöisiä liikkeitä, missä niin kuin voi käydä tosi huonosti, jos sä niin kuin oikeasti teet sitä, niin sit on ihan täys no-no. Niin, aivan. Mutta tämmönen juttu. Hei, One Night Core, hyytelökaramelli. Hän sanoi meille hei, niin heilutetaan. Hei, hei. Näin. Hei. Joo. Mutta jo. Joo, voidaan. Kyllä tässä tätä niin. MP siitä, että Jason Jordan on nyt Kurt Anglen poika. Tämä oli Antonille. Se Himitsu, oli Himitsu, sä tiedät kyllä kaikesta asioista. Ei siinä mitään. Ei se mitään. No ei, se on ihan hauska homma. En tiedä katsoa, mitä ne nyt keksii siitä, mutta... Onko se yhtäkkiä tullut joku poika sille? Joo, kun Kurt Angle on SmackDownin, olisiko ollut vai Ravin, en nyt muista. Niin. Mutta kuitenkin toi general manageri siellä. Mm. Niin sitten, ja sitten tämmönen... Sitten se oli joku, että I'm your father. Mä en edes muista, mitenkä päin se meni, että kumpi sen sanoi, mutta kuitenkin niistä selvisi tämmöinen tumma painija, niin sitten se oli sitten, että se on tumma painija, ja sitten se on Kurt Anglen poika. Mm. All right. Oh, yes. Ja tietysti, että hän on ollut niin sitten, mutta mikä siinä, katsoa myös, ne keksii jotain jännää storylinea siihen, niin Kurt Angle vetää sitä läpi vai? Joo, joo. Hatanan poika. Vai paremmin. Joo. Mutta se painista. Kiitos. Kiitos kysymyksestä. Kiitos. Mutta niin, nämä Zoomerin leffat. Kolmas kerta. Oletteko nähnyt? Joona oli itse asiassa nähnyt. En ole nähnyt. Entä tämä Batman ja Robin, missä on Schwarzenegger jäämiehenä? Joo. Toimii. Nähty on. Joo, kyllä itsekin tuli niitä paljon katsottua. Mm. Sitten siirtyi internettiin, niin sitten kaikki haukkuu niitä elokuvia, varsinkin Batman ja Robinia. Mm. Niin sitten se oli sitten semmoinen, että okei, jännittävää. Mm. Kuitenkin pienenä niitä tuli katsottua hirveästi. Niin tuli. No on jänniä juttuja. Niin. Niin. Ja sitten tosiaan nyt tuli, niistä nyt on vähän tässä puhuttukin näistä uudesta Batman-trilogiasta. Joo. Niin Jouda ei niistä niin välittänyt, ja Pekka oli, oliko sä nähnyt niitä vai näitä nyt tuossa 2000-luvulla tulleita Batmaneita? No, en ollut. Joo, no täytyy nekin sitten katsoa, ainakin ehkä mahdollisesti se Yöritari, koska se nyt on yksi mun lempileffoista, niin sitten voisi ehkä mahdollisesti sen katsoa, mutta sitten mietitään se sitä. Se oli sun top 10. Oliko? Olinko? No niin. Ei tainnutkaan, ei se tainnutkaan olla. Ei se tainnut olla. Ei se vissi ollut. Se oli kunniamaininnossa. Mm. Joo, niin se olikin. Joo. Ja sitten, hyvä. No niin, on paljon sitten ollut näitä Batman niin kuin animaatioelokuvia ja näitä, että oletteko niitä nähnyt esimerkiksi, tai tätä animaatiosarjaa, mikä tuli 90-luvulla? Joo, joskus vähän telkkarista näin. Tai sitten mä tiedän, oliko 2000-luvullakin joku, tai sitten se oli se 90, en minä tiedä. Joku, no, tain, joku sarja kanssa tuli joskus katsottua. Että... Käydään vielä läpi nopeasti Batman-pelit. Onko pelannut Batman-pelejä? En ole. Kiitos. Anton on. Olen. Joo. Paljon. Tai siis näistä varsinkin näitä. Olenpas, olen. No niin, minä Pekka. Nyt teidän kanssa pelannut. Aha. Mikä se on? Sano nyt. Mitä peliä sä pelannut? En. Pekka? No siis toi... Mitä Batman-peliä minulla on pelattu? Olenko pelattu? Toi, oliko se Injustice? Niin. Kyllä. Tämä niin kuin... Niin. Mikä tämä nyt on? Tournament Fighter, mikä se on nimeltään? Miksi niitä sanotaan? Mitä ne on? Mikä on Mortal Kombat, Tekken. Injustice, Tekken? Mitä nämä pelit on? Miksi niitä kutsutaan? Niin. Ei ne ole beat'em-up-pelejä eikä mitään tämmöisiä vaan. Tournament Fighter voisi varmaan olla tai jotain. Niin. Niin, no sehän on semmoinen se Injustice. Mm, siitä ollaan pelattu jo. Se on ihan hauska kyllä. Siinä on näitä eri
DC-komiksin näitä supersankareita ja superpahiksia. Joo, joo, kyllä. Mutta sitten myös Batman-pelejä, Arkham Knightia. Mm, joo, olen pelannut kaikkia 4, mitä nyt on niitä tullut. Asylum City ja sitten tämä Origins ja nyt tämä uusin Knight. Mä vaan sitä, mitä sä lainasit mulle. Minkä mä lainan sulle? City varmaan. Olisiko ollut City? Se, siinä ollaan aika no, semmoinen iso maailma, missä pystyy sitten menemään. Joo, menee joka paikkaan vähän. Joo. Mä muistan, että mä olen sitä Arkham Knightia, eikä myöskin mä tämän demoa sitten pelannut siitä tai jotain. Mm. Mutta, joo, mä oon pelannut sitä. Tästä uutta se on aika kehuttu. En ole saanut aikaiseksi palata sitä. Mm. Niin, no siis ei ole aikaa. On niin paljon kaikki pelejä. Mm. Ja sitten sitä kuitenkin vaan pelaa sitä NRiä. Se on helppo lähteä siihen. Mm. Se on mukavaa. Mm. Sitä, mitä on kiva tehdä, niin sitä kannattaa tehdä. Niin on. Jos on joku tunti aikaa niin kuin vapaa-aikaa, niin kuin sillä on oikein nytten kohta pitää tunnin päästä tehdä jotain, niin. Mieluummin sitä sitten heti pelaa jotain, mistä varmasti tykkää silleen, niin, että ei tarvitse sitten alkaa niin kuin hirveästi, no niin, mitäs tämä nyt sitten olikaan? Ja sitten siinä menee se ensimmäinen puoli tuntia. Joo, näin se menee. Tai niin kuin mulla itsellä, mä en ikinä, mulla ensimmäinen vartti tai puoli tuntia menee siihen, että mä yritän keksiä, niin no niin, mitä se niin, herättiin, mä vaikka pelaisin. Niin, niin no. Sama kuin Netflixistä, että mitä sitä nyt katsoo. Ja jep. Menee enempi aikaa siihen, kun selailee niitä. Mm. Pitäis vaan, niin kuin, no niin, tota lähdetään katsoa. Mm-hmm. Pitäis vaan Pekka aina mukana, kun se on aina niin jämpti. No niin, se on nyt siinä. Mm. Mm. Veeti kysyy, että Tarsko lähtee kaljakauppaan. Tarsko, että tarvisiko lähtee varmaan. Jos se on auki no, vielä, niin hopi. Sinne kyllä, vaan, tunti kyllä, aikaa no. Vielä. Kyllä koripalloa on. Tässä katson, Suomi on vielä 14 pisteellä. Niin sieltä tulee taas korjupalloa. No niin, sen takia meillä on vaan 11 katsoja, kun no, kaikki niin. Koripalloa katsomassa. No, niin. No mutta me tykkäämme kaikista teistä katsojista, ketkä olette siellä nyt. Mm. Te olette parhaita. Te olette oikein ihania, kun olitte katsomassa tätä erikoista lähetystä. Joo. Kiitos, kun olitte mukana. Tämä oli jakso numero 10. Jee. Eiku, 10. 10. Joo. Ja Anton sanoo loppusanat. Loppusanat. Kiitos.